No niin, pikaset aamufiilikset. Viimeinen aamu, nyt olisi 15 minsaa, niin lähdetään sitten takaisin lentokentälle ja lähdetään pois Moskovasta. Ihan huikeet 3 päivää ollut tässä näin, että eilen käytiin vähän ajamassa siellä Kick-Scooter-shopin hallissa ja sitten päästiin muutamat striittiklipit saatiin, vaikka sato vettä. Käytiin tuolla näkemässä vähän kaupunkia. Tosiaan huikeita ihmisiä ollut täällä ja vaikka nyt satokin vettä, niin oli kyllä ihan makea vierailu tänne. Että tuli vähän sellainen turistiolo, kun kierreltiin tuolla ympäri kaupunkeja, mutta ei se haittaa. Mä varmaan kuvaan tuossa lentokentällä vielä semmoisen viimeisen klipin, missä mä käyn sit vähän läpi, että mitä kaikkea täällä tuli tehtyä. Ja ei siinä, pistetään sitten homma pakettiin. Hengissä selvittiin. Se on kai tää asia. No joo. No ei tää Venäjä ehkä niin paha ole, mitä uutiset tai jotkut tarinat antaa ymmärtää. Ihan tosi mukavia ihmisiä ja hyvä meininki. Mutta vedetään vielä homma pakettiin tuossa lentokentällä kohta, niin jatketaan. Yes. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. No niin, moro kaikille. Nyt ollaan Moskovan lentokentällä päästy passin tarkastuksesta, tullista ja kaikista mahdollisista turvatarkastuksista läpi. Ja ei siinä, nyt odotellaan vaan sitten kotimatkaa, käydään ostaa vähän jonkinnäköistä tuliaista tonne koti-Suomeen ja sitten lentokoneeseen ja takas Helsinkiin. Olihan aikamoinen reissu. Vedetään vähän yhteen, mitä tapahtuu. Ekana päivänä sato vettä, no joka päivä sato vettä, mutta ekana päivänä käytiin Kick-Scooter-shopissa, paikallisessa Finscooterissa. Ei siinä, sessailtiin vähän aikaa siinä ja sitten lähdettiin katsoa Moskovan kaupunkiin vähän turisteina sinne. Sitten mentiin ystävämme Mishan luokse. Oltiin siellä sitten yötä toisella puolella Moskovaa ja mä tulin sitten aamulla takas hotellille ja syötiin siinä aamupalaa ja sen jälkeen olikin tää nimmareitten jakotilaisuus. Lauantain piti olla skabat, mutta kun sato vettä, niin ne sitten peruuntui. Ja sitten ajettiin taas siellä Kick-Scootersin hallissa ja sitten katsottiin vähän lätkää ja käytiin syömässä. Eilen vikana päivänä sitten päästiin nyt vähän jopa kuvailemaan streetillekin, vaikka sato vettä. Jotain powerslide-klippejä niin kuin näittekin. Ja käytiin sitten kanssa syömässä hyvässä ravintolassa. Oli tosi makeet. Ai. Huikeat puitteet ja tosi hyvää ruokaa. Mitäköhän mä sain? Mä sain peuraa. En ole aikaisemmin syönyt peuraa, niin oli kyllä tosi hyvää. Onhan tää yleisesti ottaen niin kuin Venäjä tai Moskova, niin onhan tää aikamoinen mesta. Ihan älyttömän suuri kaupunki. Se mikä täällä on hauskaa, niin täällä voi olla ihan hulppea semmonen pilvenpiirtäjä. Eka tässä näin. Ja sitten sen vieressä voi olla hylätty talo. Ei ole ehkä ollut rahaa rakentaa loppuun asti. Joskus 80-luvulla aloitettu rakentaa. Sitten on rahat loppunut. Ja sitten taas sen vieressä voi olla joku monta 100 vuotta vanha kirkko.
Että täällä on niinku historiaa ja on modernia ja hylättyjä taloja. Ne voi olla ihan vierekkäin, mikä on aika jännä. Tosi paljon kaikkia suuria patsaita, suuria rakennuksia. Täällä moskovalaiset ja venäläiset, ne haluaa aina tehdä kaikki isosti, joten sen takia kaikki on isoa täällä ja suurta ja mahtavaa. Toista maailmansotaa kunnioitetaan tosi paljon. Täällä on Kohtulossa se voittoparaati. Juhlitaan veteraaneja, juhlitaan toisen maailmansodan voittoa. Se on tosi iso asia täällä Moskovassa ja Venäjällä yleensä. Mitäs muuta? No sen voisi sanoa, että käytiin metrossa, niin siellä tuli kaverit aakoiden kanssa huitomaan siihen jotain meikäläisille. Sitten piti heittää reppu tonne semmoiseen kaappiin, missä se sitten läpivalaistiin ja tämmöistä. Ei ole ihan Suomessa sama meininki metrojen kanssa, että porukka tulee aseitten kanssa sanomaan, että nyt pistetään toi reppu tarkastukseen. Vähän eri meininki. Mutta mitäs muuta? Yleisesti liikenne on täällä aika moista. Ei ole hirveästi samanlaiset säännöt mitä Suomessa. Mä kävin olinkohan mä 5 eri autossa ja jokaisessa meikäläiselle ruvettiin nauraa, kun mä pistin turvavööt kiinni. Sanoin, että ei täällä nyt mitään turvavöitä käytetä. Hölmö suomalainen. ja ei siinä. Tää. Käymisen arvoinen paikka. Kyllä mä suosittelen kaikille. Ei tää niin vaarallinen ja villi ole kuin mitä ehkä jotkut nettivideot ja näin antaa ymmärtää, mutta kyllä täällä semmonen oma viehätyksensä ja pieni sellainen, miksikä mä nyt sanoisin sitä, pieni tällainen mysteerisyys ja ei koskaan tiedä mitä seuraavaksi tulee eteen. Niin kyllä täällä vähän sellaista. Mut kokonaisuutena erittäin mukava reissu. Harmi vaan, että satoi, ettei päässyt ajaa niin paljon mitä olisi halunnut, mutta kyllä nyt jotain sai kuitenkin aikaiseksi. Ei siinä. Nyt takas Suomeen ja kohti uusia seikkailuja. Tää on viimeinen video Moskovasta ja seuraavaksi jatketaan sitten taas Helsingissä. Jes, moro moro!